Tervetuloa tähän virtuaalisen Annantalon Sonipai-tutoriaaliin. Mun nimi on Jukka Kääriänen. Mä opetan Annantalolla musiikkistudioa ja nyt tässä virtuaalisessa Annantalossa tätä Sonipai-tutoriaalia. Tää Sonipai on tällainen audion koodausalusta. Hyvin simppeli sellainen. Tää on hyvin yksinkertaistettu koodinkirjoitusalusta, ja tästä on jotenkin tosi helppo lähteä liikkeelle ylipäänsä koodinkirjoituksessa. Tämä Sonipai on siis tällainen vapaan lähdekoodin koodausalusta, ja tämän pystyy käymään lataamassa ilmaiseksi tästä nettisivusta. Näissä tutoriaaleissa me keskitytään lähinnä tekemään rumpubiittejä tällä Sonipailla. Ja yritän pitää ne tosi kompaktina, tai niin kompaktina kuin mahdollista. Mutta tällä pystyy paljon muutakin tekemään tällä Sonipailla. Ja nyt jos jollakin herää kiinnostusta tähän koodaamiseen ylipäänsä tällä Sonipailla, niin mä suosittelen käymään tällaisella nettisivulla. Täällä on suomeksi tosi hyvät tutoriaalit. Mennään ihan seikkaperäisesti kohta kohdalta eteenpäin. Ja tosi hyvää materiaalia ja suosittelen käymään tätä läpi. Mutta me keskitytään lähinnä just enemmän yhteen asiaan. Ja on hyvä varmasti sitten katsoa noita Mehäkitin tutoriaaleja, jos haluaa lisää tietoa. Käydään nopeasti läpi vähän tätä rakennetta tai tätä näkymää tästä Sonipaista. Eli tässä te näette tämän koodi-ikkunan, johon kirjoitetaan nyt sitten sitä koodia. Eli tänne tulee sitä, mikä sitten soittaa asioita. Täällä alhaalla periaatteessa näkyisi usein tämä tällainen tutoriaali-ikkuna. Eli tässä itse ohjelmassakin on tämä tutoriaali. Tämä on tietenkin englanniksi nyt, mutta pystyy täältäkin hyvin käymään tutoriaaleja läpi. Sitten tässä oikealla näkyy tämä logi-ikkuna, jossa sitten tulee tietoa, että mitä tapahtuu täällä koodissa. Mitä prosesseja toi koodi ajaa.